Mitä erilaista tässä moottorissa on nyt versus viime vuonna oleva moottori? Ei mitään. Valehtelet. Kunhan ei tehdä samalla lailla kuin Perkkiölle tehtiin laatikkohuollon yhteydessä, että niin 4 ja 5 ristiin. Parempi olisi sitten, mille pitää huoli siitä, että meikäläisen laatikossa ei käy. Se on, kun se kerran käy, niin sen kyllä muistaa aina. Siinä on insinööri taidenäyte. Ei, korjaa. Tämä ei ole insinööri taidenäyte, niin se tulee valmiiksi. Tätä ei ole insinööri. Ei. Kuijut on edistynyt siinä, että ne on nyt aika hyvin hollillaan ja on pelti paikallaan. Tässä ei meinaa pysyä itsekään perässä, että mikä auto. Täällä on aika paljon kuitenkin Suomi-autosakin on hierottu meidän kylkiä. Täällähän on Ekotruksista ei lue enää. Mitähän tuossa muuta edes lukee? Truxan Machinery. Sitten on Blackerit, RST Steel, Laser, Motekki. Joo, nuo on kaas molemmat rikki. Vähän on likaastakin. Kyllä sillä on kausi ajettu. Tällä puolella on vähän teippejä otettu pois. Eikö tää on Suomi-auto? Tää on Suomi-auto. Joo, okei. No niin, mä menin jo sekaisin tässä. Eli Suomi-autohan tämä olikin. Oho. Siinä on vähän kato talveen varauduttu, niin laitettu pikkusen lykolia sekaan. Ei tapahdu mitään ihmeellistä. Ja pitää putken parempana. Otetaan vetoakselit irti. Niin. Sitähän ei muulla piäkkö tuolla, että tää käsijarrua kästetään, niin mä oon kästetään ylhäällä käsijarrua. Juha sitten alhaalla polttaa. Joo, onko kaikki irti? Kaikki on löydä. Nyt erikoinen päivä. Saavuttiin Ouluun, tai saavuttiinko? Mä saavuin Ouluun. Finger Motorsille. Mulla on tavaraa mukana, eli nyt aloitetaan kilpa-autojen rakentaminen. Tai onhan sitä jo aloitettu tuossa, mutta se polkastaa enemmänkin käyntiin. Ja mä nakitaan hommat Villelle. Mitä sä mulle nakitaan? Mulla on pakettiautossa tavaraa kuule mukana. Sä oot tuommoinen tarkka mies, ja sulla on oikeat työkalut, niin saat vähän huoltaa mulle perää- ja vaihelaatikkoa. Moottorihan mä oon jo luovuttanut tänne. Käydään kahtoo vähän sitten, mitä oot sanonut aikaiseksi ja saat sitten niitä huolella. Joo, käydään kattoo. Nyt ollaan moottoripajassa. Onko siellä ensi vuoden pyssy meikäläisen? Joo. Ai että. Mitä erilaista tässä moottorissa on nyt versus viime vuonna oleva moottori? Ei mitään. Valehtelet. Samat osat siellä on. Pultit on vaihdettu. Kangen pultit on vaihdettu. Eli 625 arppilaiset on nyt siellä. Viime vuonna oli vakio runkopukkien pultit. Juu, nyt on nekin vaihdettu. Merkkiin, jota mä en jaksa sanoa, koska mä oon hermona niille, koska ne rikko mun moottori. Toivotaan, että nämä kestää, mutta ne on siellä ja täällä on kaikki tuliterä, eikö? Joo, täällä on kaikki uutta. Eli siellä on veivit, männät, kaikki. Joo, ja tämä oli jollain lasikuulla TMS puhallettu tämä lohko, niin tästähän joutiin käyttämään kaikki tulvat irti ja putsaan kaikki kanavat ja tekemään aika iso työ. Mutta nyt se on puhas. Nyt se on puhas. Sen näköinen on meidän moottori, eli vähän on pölyä, voi olla, mutta muuten niin kyllä se on bueno. Ja sittenkö sitä vähän aikaa kuuluu räikää ääniä, niin kuin vaihdettaisiin rengasta, niin sitten se näyttää tuolta. Eli siinä on mun Suomi-auton moottori. Ville kautta Finger Motors, niin niillä on oikeat työkalut ja ynnä muut. Osaa tehdä. Osaaminen, niin ne tekee sen mulle, niin mulla jää yksi ressi pois. Elikkä tähän asti on kasattu, mutta meillä on niin paljon kaikkia hommaa ja sitten tiedän kuitenkin, että täällä se tulee niin oikeasti kunnolla, niin haluan käyttää tietenkin sitten sitä palvelua. Niin Finger Motors kautta Ville niin kasaa sitten meille moottorit molempiin autoihin. Varamoottorihan mulla on, se on testattu, mutta käytetty paikallaan viime vuonnahan se oli silloin alkukaudesta paikallaan, mutta sille ei ole ajettu penkinsä, niin sen takiahan sille ei tehdä mitään. Tadää! Siinä on meikäläisen repertuaari, eli Samson AS RS90 löytyy meiltä molemmista autoista. Tää on 24 vuonna rakennetusta autosta. Siinä on 25 vuonna rakennetusta autosta. Tää on viime talvena huollettu. Tätä ei ole tehty kertaakaan mitään. Sitten löytyy perämurikat 24 vuoden autosta ja 25 vuoden autosta.
Eli ne olisi tarkoitus nyt sitten käydä läpi sillä, että niissä ei ole mitään ongelmaa. Ja sen verran mä tiedän tuosta 2-4 vuoden moottorista tai laatikosta, että siellä oli viime vuonna oli vähän kulumaa kytkyren kanssa, niin mä tilasin sitten uudet siihen. Ja tämä mitataan, eli tuossa päätössä täällä on tuommoinen holokki, niin se me halutaan mitata, että se on varmasti oikeanlainen, niin otin vielä nekin sitten molemmat, että tarvittaessa vaihdetaan, koska tämä on aika isolla kulutuksella tässä laatikossa tämä lähtö, koska se on niin kaukana täältä ja se on pelkästään sitten niin siinä ihan vaan lykättynä tuonne, niin mitataan, että tuossa on kaikki ok ja sillä pitää olla 9 satkua kulmavälystä. Nämä kaikki jutut täällä laitetaan kuntoon, niin mulla jää aikaa sitten keskittyä muihin juttuihin ja saadaan varmasti sitten kaikki kuntoon ja pystytään turvallisesti ajamaan koko kausi toivottavasti. Joo, kunhan ei tehdä samalla lailla kuin Perkkiölle tehtiin laatikohuollon yhteydessä, että meni 4 ja 5 ristiin. Missä te muuten huomasitte? Menittekö te rajalle asti sille? Mehän oltiin jo ensimmäiset testit ennen Chicagoa. Joo. Niin siellä huomattiin, kun ei jaksanut mennä 4, 3 4, niin ei jaksanut mennä. Ja hetken aikaa ihmeteltyä me lisättiin vaan lykkyä pessään, no jaksaahan se mennä. Ja sitten huomattiin, kun 4 pykälsi 5, niin menikin pienempi vaihe silmään. Elikkä näinkin voi käydä, mutta parempi olisi sitten, mille pitää huoli siitä, että meikäläisen laatikossa ei käy. Se on, kun se kerran käy, niin sen kyllä muistaa aina. No varmasti. Kyllä, mutta ne on siinä ja jätetään ne siinä. Mutta tosiaan niissä on mahdollista, että kaikki vaihteet käy ristiin. Että ne on hyvin helppo laittaa väärään järjestykseen. Eli jos haluaa, niin voisi tehdä sellainen 1, 3, 5, 4, 2. Voi. Pakki taitaa olla ainut, mitä et voi laittaa väärin, mutta kaikki muut vaihteet pystyy laittamaan ristiin. Kunhan ei käy sitä. Miksi sitä sanotaan? Otappa nyt. Eikö siviikkimiehillä ole tarvittu? Nehän vetää monesti kiihdytyksiä ja sitten nousee perään pystyyn. Miksi sitä sanotaan? Money shifti. Niin. Eli venttiili kanteen ja 11 000 jengaa, niin se on semmoinen, mikä monesti käy. Ja sitten, nyt kerrotaan sekö. Mulle on muutama kysely sitä, että mikä nyt sekö, meillä on motekki, ja no se nyt tietää, että se on paras. Miksi se on ja paljonko se maksaa? Me kerrotaan nyt. Mun piti ruveta kyseleenkö että missä on samanlainen eku kuin mulla on, niin M142, eli sama kuin mulla. M142, 2 kappaletta. Ja ne on nyt siinä, ei se näy. Kaikki Selpyt ja Corollat ja Mercedekset niin tukkii lampon, mutta lampussa käytetään samanlaista. Ja tämähän näyttää olevan, niin siis mitä Motekki on tehnyt suoraan tuommoisen, eli se käy vakio ekunpistokkeessa. Plug and play-paketti, mikä passaa tuohon Huracaniin ja R8 Audiin suoraan ja pystyy sitten ohjaamaan. Siellä on valmis pohjapaketti, niin sanotusti vakiomoottori. Eli tämähän tarkoittaa sitä, että Lamborghini on valinnut hyvän ekun, koska mä käytän samanlaista. Eikö tuossakin ole Motekki? On. Siinä on 130. 150. 150. Ja Paulus käytti ennen. 150. Nyt tulee 142 sillekin. Onhan se julkaissut jo niin, että mikä moottori sille tulee. On. Jos et seuraa vielä Paulusta, Perkkiä, Motorsporttia, niin sillehän tuli P58 ja itse asiassa se tuli multa, eli se on mun yksi moottori silloin kun mä valittiin S58 ja P58 välillä, niin se moottori, minkä mä silloin ostin sen P58, niin se meni Paulukselle. Nyt Ville, päästään sun työtoimenkuvaan. Villehän on Finger Motorsilla säätäjä, kautta säätät kaikkia. Joka paikan höylä. Eli se kuuluisa nakkikone. Niin. Se on hyvä ja sitten Ville on ollut meilläkin säätämässä ja meidänhän historia lähtee jo kauanko siitä on aikaa. Säätet 91 johtosarja ennen kuin oliko Finger Motorsia edes niin kuin, no näin isossa kaavassa sitä ei ollut vielä silloin, mutta No, on se olemassa ollut silloin, mutta ei sitä ole sen isommin ollut mitään. 2021 muistaakseni tehtiin se johtosarjalla. niin se taisi olla. Olisiko se ollut jotakin semmoista? Mutta, niin, nyt näytetään se vähän, että minkälainen on hyvä eku ja miksi näitä nyt käytetään. Finger Motorsilla on tarjous tietyistä paketeista ja Ville voi kertoa sitten niistä. Ja samalla selviää se, että paljonko nyt sitten tällaiset Motekin moottoriohjaimet maksaa. Näin, tässä meillä on esimerkkinä M130 eku, näyttö, lambda ja johtosarja. Kuttufitti, mistä voi tehdä itse. Hinta on tuossa. Sisältää driftingkiin soveltuvan
firmwaren ja locking level 2. Sitten on vaihtoehtona valmis johtosarja 4 tai 6 sylinterisen turbomoottoriin. Lisähinta on tuossa. Ja se on sitten Ja tuolla saman tyylinen kuin mulla on. Joo, mutta 130 ekulla. Joo, eli vähän eri kuin mulla on. Ja siinä näkyy sitten, että mitä se johtosarja sisältää. Eli siellä on kaikki samat toiminnallisuudet, Westgate-ohjaukset ja fresh airit ja boostiventtiilit ja kaikki tarvittavat paineanturit ja sähkökaasuohjaukset ja pedaalit. Ja Tuommoinenhan mulla on toi Suomi-autossa, tuo näyttö. Tuohan on tosi pätevä. Eikä se on M-datan näyttö. Ja tämä kuttufitti, niin se tarkoittaa siis sitä, että tässä on johot on tehty valmiiksi. Joo, se on valmiiksi tehty ja täällä on merkinnät, että mihin nämä menee ja näistä pystyy itse puuhailemaan moottorijohtosarja, sukittamaan ja mitoittamaan haluamallaan. Ja tämähän on siitä, eli nyt päästään just siihen juttuun, mitä ei niin monessa ole, ja että se saadaan toimia. Niin on esimerkiksi tämä Fresh Air, joka on mulla, Pauluksella ja muilla motekkikavereilla, niin se on se, millä saadaan se moottori pysyä hereillä. Eli se on silloin aina, kun painaa kaasua, niin siellä on kaikki teho käytössä, tai se teho, mitä halutaan, niin on käytettävissä. Niin se on hyvä, ja se kuuluu tähän, eli tämähän on niin teidän tekemä firmware, mikä on sitten tuolla sisällä. Joo, kyllä. Motec M150 laitetaan sitten, jos ei tosiaan vielä käytetä korkeapainesuuttimia ja lähöt ei 130 riitä, niin 150 käytännössä, vaihtaa. jos tästä haluaa lisää, niin siirrytään 150. Jos käy semmoinen tilanne, että M130 ei lähöt riitä, eli tässä on ne lähöt, mitä siinä on. Ja täällä on, jos halutaan käyttää vaikka 2 rotaria haluttaisiin käyttää, mutta sulla on sekventiaalilaatikko, niin sitten ei riitä lähtö. Eli silloin sä voit käyttää toista rotarin tilalla niin vaihenäyttöä, jos sulla on esimerkiksi sekventiaaliaski. Mutta ratkaisua sitten laittaa tämä 150, jossa on enemmän niitä lähtöjä. Ja jos puhutaan hinnasta, niin ainut ero, mikä näihin pakettihintoihin tulee, niin se tulee enää sitten Rauasta. Että tämähän, mitä kalliimpi tuo on tuo 150, niin sen verran tulee lisää hintaa tuohon. Että firmware ja se paketti muuten on niin kuin sama. Sitten tullaan tähän viimeiseen hienoimpaan. Mulla on 2 tämmöistä, eli molemmissa autoissa. Ja M142, mikä on nyt se juttu, että mikä on vaikka ollut Motekillakin, että se on monessa asiassa edelläkävijä, ja tässä se on ollut todella paljon, eli korkeapainesuutiohjauksella oleva eku. M142 ja sitten on vielä motorsporttiversio M182, niin 142 pystytään ohjaamaan 8 suorasuihkusuutinta, solenoidisuutinta. Ja sitten jos mennään 182, niin siellä on sitten 12 suuttimille, mutta ne on ihan ääritapauksia, ne missä käytetään niitä 182. Mutta siinä on tosiaan suorasuihkuohjaus sisällä. Ei tarvitse mitään lisäpurkkeja, niin kuin monella kilpailevalla ekulla on. Ja muut ominaisuudet aika. Ja muut sitten samat ominaisuudet firmwaresta löytyy myös 142 plus se suorasuihkuohjaus. Mullahan on tehty täys customisarja, johtosarja, ja siinä on vähän vielä otettu kaikkia lisäjuttuja. Mutta jos sä haluat samanlaisia, eli jos sä ostat nyt P50 tai S50 tai mikä vaan korkeapainesuuttimilla oleva moottori, niin silloin laitetaan samanlaiseen ekuun kuin mulla, ja sitten drifting firmis sinne sisään, mitä myös me käytetään, niin sen hinta on. Ja sitten tämän hintahan meillä oli 4 815 €, SIS ALV. Ja sitten jos siihen haluaa jotakin lisätä tai vaihtaa, niin sitten sen mukaan muotoutuu. Ja M150 hinta on. Joten ei se ole kuitenkaan, vaikka sitä puhutaan, että on tosi kallis ja näin. Totta kai, siis laatu maksaa, mutta siis mulla on semmoinen kokemus, että moottoririkot loppu, kautta ennen otettiin tosi paljon moottoria pois ja kaikkia oli aika monta kertaa ongelmia, niin nyt ollaan pärjätty hyvin. Tietenkin yksi syy on siinä, Ville on meillä säätänyt nyt auton viimeisen päälle kuntoon, niin ei tarvitse sitä ressata. Ja sitten ei tule ainakaan niitä, eli johtosarja, kaikki tämmöiset, niin jos sulla on jotakin löysiä liitoksia tai muuta, niin äkkiä siellä saattaa jotakin tapahtua ja tästä syystä sitten moottori posahtaa. Aina voi tapahtua motorsportissa, että menee jotain rikki, mutta se kuuluu asiaan ja niinhän niitä menee F1-autojakin rikki ja VRC-autoja, että
kylläpä se vain semmoinen homma on, mutta aivan suosittelen kyllä tosi paljon, että jos haluaa saada kunnon ekun ja sitten sillä on järkevä kuitenkin niin jälleen myyntiarvo ja kaikki muu on hyvä ja sitten varsinkin, että Oulussa on hyvä tuki ja järkevä hinta, eli teillä on myös penkitys ja kaikki muu tapahtuu täällä. Penkitys on 2-vetosille 130 € tunti ja 4-vetosille 140 € tunti. Ja sitten meillä on myös Kistlerin palopainemittaus, jos halutaan niin kuin analysoida sitä moottoria vähän tarkemmin ja etsiä sieltä niitä kehityskohteita ja mahdollisia syitä, että minkä takia se tavallaan teho tulee missäkin kohtaa. Ja pystytään optimoimaan se moottori aika paljon tarkemmin sitten. Kertamittauksena 250 € sisältää maksimissaan 2 tuntia sitä tulupan käyttöä ja sillä saadaan aika paljon selvälle siitä moottoria, että mitä siellä tapahtuu siellä moottorin sisällä todellisuudessa. Kyllä. Ja moottorin virittäminenhän ei ole mitään noita juttua, että siinä on jotakin ihmeellisyyttä, vaan kaikkihan nyt on oikeasti kuitenkin liittyy fysiikkaan. Eli kukaan ei voi sanoa sitä, että mä nyt korvakuulolla tai mulla on tämmöinen perskutina tai jotain muuta, vaan silloin kun se mitataan oikeasti sitten se palopaineen paikka ja maksimipalopaine, niin se on se, mikä kertoo sen, että miten se moottori toimii, paljonko sitä tulee tehua. Ja kun se mitataan ja tehdään ne ennakot kaikki oikeaan paikkaan, niin sillä säästetään sitä moottoria ja myöskin saadaan sitten vähemmällä rasituksella se isompi teho kautta, mikä ikinä halutaan. Siinähän tulee se, että tavallaan jos puhutaan jostain, että on 800 heppaa, niin sillä, että jos se säädetään se palopaine kohdalleen, niin se saadaan pienemmällä tuolla työllä se sama teho. Eli hyötysuhe on huomattavasti parempi siinä moottorissa, kun se on säädetty niin sanotusti viimeisen päälle, niin siinä tulee ne erot, että se on mekaanisesti pienemmällä kuormalla, mutta silti samalla teholla. Ja se on vain fakta. Ja tosiaan nyt, kun saatiin nuo ekupuoli katsottua, niin mahdollisuushan on tietenkin myös ottaa vielä sitten PDM:n kanssa. Ja silloin jos ottaa PDM:n kanssa, niin tarjoushan on. Ja silloin sulla on kaikki motekkia, niin kelepaa sitten ja voi olla varma siitä, että homma toimii. Semmoset hommat aloitettiin, että nythän meillä on levy hitsattu valmiiksi tuonne pohjaan, eli se on joka paikasta hepattu kiinni. Ja nyt ruvettiin mietiskeleen tätä, eli meillä on 2000 Danin tämmöiset vetolenkit. Tähän tehtiin reijät sillä, että nämä upotetaan ja laitetaan näin. Mutta nyt ruvettiin katsoa vähän, että saisko hienomman, kun tekis näin. Eli hitsaa tää on nyt, se ei näkyisi ollenkaan. Ja hitsataan se tuolta alhaalta kiinni. Nyt se on hepeillä vaan kiinni tuolta. Mutta nyt, niin. Siinä on semmonen homma, että eihän sitä tarvinnut miettiä. Onhan se aika paljon nätimmän näköä. Eli kyllä me tähän ratkaisuun tultiin. Eli noin se tulee ja hitsataan tuolta. Ja samalla mun mielestä lujempi. Koska joutuuhan nyt kiskoa sen tuosta läpi sitten. Niin, vaikka se ei periaatteessa irtue saumoista, niin se pitäisi vielä tulla tuolta läpi. Seuraava homma. Tästä kuitenkin ajetaan auto yli, että tässä pitää olla aika jytky sarana. Elikkä minkä yli, koska tässähän nyt on tämä lippa, mikä on, niin näissähän on eri kohdassa tää. Niin leikkeenä tuli tämmönen, ja me tehdään tähän sarana. Antille kiitokset niin hyvä vinkki oli, niin me tehdään sillä lailla, että leikattiin hydraaliputkia, Hydroskoneelta kävi hakemassa. Ja tää menee justiin tänne sisälle, niin me leikattiin tämmösiä 20 sentin pätkiä niistä. Ja täällä on sisällä tää pienempi putki. Ja nyt joka toinen näistä hitsattiin tähän perälautaan kiinni. Ja joka toinen hitsataan tähän kiinni. Ja me jätettiin nyt välit, niin tässä niin kuin näkyy, niin tämä me heiluu, tämä heiluu, tämä heiluu, tuo heiluu. Ja nuot muut on hepattu tuohon sitten kiinni, niin meillä tulee samalla sarana. Ja se on vähän tässä yläpuolella, niin jos tuolta katon lähtee rullakko tulee he alaspäin, niin se saattaa tökätä siihen. Todennäköisesti ei. Mutta ei saa liiankaan isolla, että sitten sieltä oikeasti, kun sieltä haluaa tavaraa pois. Niin kokeillaan hitsata nyt tuo pelti tuohon päälle ja katsotaan, että miten se lähtee käyttämään. Sanostiko painet? Paino vaan. Siitä syttyi meidän ulkovalot. Mauno kytkee meille sähköt, niin se ajattelee sen verran, että ei tarvitse kuitenkaan lähettää tai sitä lennättää sitten Italiaan, jos meillä on ongelma sähköjen kanssa. Niin pikku merkkauksia noihin johtoihin niin löytyy sitten, että mikä menee mihinkin. Joo, ei mene sormi suuhun heti, kun ei sytyy ensimmäistä valoa. Menee se kuitenkin sormi silloin suussa.
Se on varma. Kyllä tulee aika kivaa nyt. Ja semmonen huomattiin tuossa, että nyt on paljon kirkkaammat vielä nämä valot. Meillä oli akut ihan tyhjänä, mitä me ollaan käytetty. Niin. Saako käyttää näitä vahvasti valoja päälle? Jos ne lähtee. Täällä on näin. Eli silloin kun rokkilaitteet laitetaan päälle, niin syttyy valot tuonne ja tuonne. On stylet. Mitä täällä tapahtuu? Lassi, kerro se. Kerro sä jo. En mä kehtaa sanoa. Ei me kerro. Me tehdään tuomusta. Porrasta. Tehkää vähemmän ruosteina. Joo, vähemmän rusteinen ja vähän suurempi. Tuo on jo nähnyt vähän erää. Joo, katsotaan mitä tästä tulee. Kyllä. Elikkä porras sisälle, että meidän ei tarvitse käyttää... Ai, siitä tuli näin, Kätsy, joo. Nyt se sieltä ylös. Ui juma. Semmonen sitten tulee, katsotaan kohta, että miten se istuu tuonne paikalle. Mä laitan maskin päähän ja lähden hitsaan välitason. Alkaa olla melkoisen näköinen häkkyrä. On liikkuvia osia. On monenlaista. Laitetaan tuo yksi putki tuohon paikalle, niin sitten Lassi näyttää demonstroihtee, minkä tee se toimii. Kyllä. Pitikö se paikkaansa, kun mä sanoin, että täällä on hirviä selkeää hommaa, että niin, olisi semmoista iltaharrastushommaa, että tosi selkeää hommaa. Tämmösen loihtiminen melkein tyhjästä. Tai no ei nyt tyhjästä, olihan meillä... Tuossa, mutta se ei toiminut sillä. Joo, ei se ei ihan niinkö kopupastena se ei mennyt. On mennyt sillä lailla, mutta tehdään tällä lailla. Katsotaanpa nyt kohta, kun pannaan tuo yksi rauta vielä tuohon, niin sitten oikein demonstroidaan kunnolla, että miten se toimii. No, miltä Antti vaikuttaa? Onko se hyvä? On. No niin, Lassi saa selittää. Niin, miten tää selitetään? Tää on kuorma-auto alla, siinä on alle jo suojat. Sitten sedetään sitä näin. Ja toisaalta vaiheessa tähän tulee vielä jatko. Joo. Tekee se arkitöinä. Siinä on askelma 2. Nämä on väliaikaiset. Askelma 3. Ja kärry sisään. Käydään viemään se tuonne paikan päälle ja katsotaan, että toimiiko se yhtä hyvin sielläkö tässä meidän pöytäkokeilussa vielä. Kätevästi se menee kyllä kassa. On. No niin, nyt se olisi sinne alle laitettu koesovitukseen puristimilla oletettuun paikkaan. Pitäisikö toimia? Ja sitten kun katetaan. Avataan. Tästä vähän veettäis. Nuiva. En tiedä. Toimii todella hienosti. On systeemit. Voitko nyt tulla vielä alas sieltä ja laittaa sen kiinni? Ei se toimi. Kato ne. Tuin vaan. Sinne. Kelepaa. Hyvä. Mutta sieltä sitä päätä, mutta mulla ei Jos ei kelepaa, niin vielä mutta tekee sen uudestaan, niin parempi kelepaa. Ei. Tuli kyllä parempi, mitä mä kuvittelin, että tuommoinen voisi olla. Voi, pää on kipiä miettimisestä, mutta... No, No, mutta hyvä se on. Nyt se tehdään vaan loppu. Ville, ei kokki se hyvä? On. Se on todella hyvä. Viimeisempää. Mä oon hitsannut tuolla, mitä sä Perttuli teit? Alustan meidän ikkuna-asemassa. Tämä on nyt semmonen taiteen laji, että tässä voi saada YouTube-biiffiä aikaiseksi, eli väärin tehtynä. Tämä on katastrofaalinen, kun puhutaan ikkuna-asennuksesta. Kaikki on tehty väärin. Voisin olettaa. Eikö nyt ei kukaan nähnyt, mitä on tehnyt, niin kukaan ei voi sanoa, että olisi tehnyt väärin. Elikkä mähän on vanhana lasiasentajana, niin voin sanoa, niin tämä on primeri. Eli ennen liimaa pitää laittaa tuommoinen pohjuste. Sanoisinko, että 10/10 on Vapaalla käydä viikko. siihen asennus tehty, eli on viimeisen päälle.
Ja meillähän on käytössä tällä kertaa muutama erilaista liimaa, eli Ultimate ja sitten oli toinen vaihtoehto oli Extreme. Toinen kuivaa puolessa tunnissa, toinen 45 minuutissa. No joo, jos se tarttuisi kiinni. Kyllä se pitäisi tarttua kiinni, mutta niin ollaanko me tarpeeksi nopeita, ettei se jää sillä vähän vinoa. Tää ei muuta kuin otan kainaloon ikkuna ja nostaa paikalta. Ja jokainen voi ajatella paljonko painaa tuommoinen 10 milliä vahva ulkolasi, jos on vielä ulkopuolella, eikö sisäpuolella, monikohan millinen tuo on. Se painaa paljon, mutta sitä varten meillä on Sami täällä. Vanha painonnostaja nostaa sen tuosta yhdellä kädellä, jos yltää. Mutta laitetaan paikalle. Tänne saapui konsteja. Täällä rupesi musiikkia kuulua. Mä en kerennyt edes mitään muuta kuin... Äkkiä pois. Mä oon asentanut jonkun liian lähelle, niin täältä kuuluu nyt suhinaa vähän se. Eli kerro mikä on juttu. Joo, varmaan verkkovirta kiertää tonne järjestelmään jostakin. Tutkitaan. Kyllä se selviää. Eli mitä me ollaan nyt tehty tähän vehkeeseen? Mitä me ollaan tehty? Hirveästi. Kyllä mä oon ruuannut täällä. Kyllä sä oot ruuannut. Tespit ja vahvarit ja kaiuttimet ja supparit ja... Nyt otetaan ääniä ekaa kertaa ja katsotaan, että... Kaikki pelaa, niin voi lyödä kaiken nippuun. Kyllä. Ja elikkä sä laitat kuitenkin lähöt sillä, että nyt kaikki vahvistimet on oikein ja Joo, meillä on kaikki eroteltuna kanavat ja... sen semmoset. Päästään tutkimaan, että miten ne toimii. Ja sitten tuo nappi, niin siihen on laitettu semmoset värit ja systeemit, mitä halutaan. Niin nyt ruvetaan testaa ja katsotaan miten toimii. Kyllä se siitä. Mikä Ville tuli? Hyvä. Siinä on ikkuna. Oli sen verran raskas, että piti joka jantterilla olla melkein kädet pelissä. No ei nyt aivan, kun täällä on nämä rappustyömaakin tekee hommia täällä. Siinä on insinööri taidenäytö. Ei, korjaa. Tämä ei ole insinööri taidenäytö, niin se tulee valmiiksi. Joo, tässä ei ole insinööriä. Mutta näyttää hyvältä. Nyt meillä on tosiaan ikkuna paikalla ja se on nostettu vasta sinne hollille. Siellä on nuot primerit ja sitten tuo ulkopuolelta on kirrattu, niin se on kirrattu nyt, että se pysyy tuolla välissä, että se ei katua mihinkään. Eli seuraavana liimaväliin jää Konsta säätää. Ei ikkunaa, vaan kaiuttimia. Täällä on toimivat portaat valmiina ja ikkuna on asennettu ja paljon on pintoja tehty valmiiksi. Täällä on lattia, se on lakka veetty siihen, se on valmis. Suihkuseinää ja kalusteita vaille siinä oottelemassa. Ja veturikin on kajonnut. Mika on hakemassa sitä omaa tähän keulalle nyt, niin lainaveturi on lähtenyt siitä. Täällä on muuten tosiaan meidän lämmitys, suihkun lämmitys ja ilmalämpöpumpun ulkoyksikkö ja painevesiautomaatti ja tuohon niiden yläpuolelle tulee sitten se tuo puhdasvesisäiliö, joka odottaa siinä hitsaamista. Seuraavaksi mä rupeankin touhuahan tuolla takatilassa. Katsotaanpa miten se etenee sitten. Se on varmaan seuraavalla videolla.